Oh my god. Riepukasta huomenta. Ropeconin päivä 2 käynnistyy. Minä en siellä eilen käynyt. Ruvetaan laittautua pikkuhiljaa ja kannetta mun piano paikalle. Fuck. Pissin kahvit tulille. Meillä on tänään siis tiedossa Luuranko-labyrintti-niminen kokeellinen joukkoroolimeli, jos te pääste pelaamaan luurankoina. Okei, nyt pari tuntia aikaa niin kun pitäisi olla siellä. Ihan ekan kupin kahvia naamariin. Kaikkihan on aivan sekaisin, mutta hanskat löytyy sieltä, minne mä olin jättänyt. Varmaan teen perustonttumeikin. Teen varmaan jonkun hauskan arven. Täältä löytyy meidän Luuranko-labyrintin flaikut, joilla myöskin pelataan, mikä on musta ihan hauska. Tässä on ehkä Esa tuo tuommoinen pino näitä fanipohtaamisia varten. Joo, kiitos. Niin saa ihan kuule tarroja messiin kanssa. Ihan jos porukalle kelpaa. Mulla ei ole mitään visioita, niin lähdetään siitä, peitetään kulmakarvat. Tällä kertaa vaan kulmakarvan ulkoosan. Ja on pelkää, jos peittää koko kulman, niin näissä helteissä minä kuolen. Ei nyt tullut siinä mitään ihmeempiä. Siellä pelinjohtaja saa kampausta päälle. Mun piano on kantokunnossa, kantoapu on saapunut paikalle, kahvit tippuu. Jos me jää vellomaan semmoseen, tässä on mikään kiire, sit tulee kiire. Ja sitä mä en halua tänään. Sitten messukeskukseen katsoo, että minkälaiset messut meillä on oikein varattu siellä. Mä en oo tajunnut edes jännittää tämän päivän meininki ollenkaan. Ja mä soittelin siellä sit pianoa taustalla Bardin roolissani. Mennään paikalle ja ei saa pysähtyä, niin ei ehdi jännittää. Totta kai. Päästiin sisään tapahtumasali. Mä oon tässä nyt törmännyt muutamaan tuttavaan, mikä oli hirveän hauskaa. On päässyt antaa tarroja ihmisille. Hirveästi en oo kerännyt konissa tänään vielä konittamaan. Tuossa äsken rännitettiin semmonen aika tehokas tunti. Mä oon hirveästi iloinen tästä luukista. Aina tätä hiuslakkaa en ottanut mukaan. Hesari tuli ottamaan tätä asureportaasia. Nyt kutsutaan tekniikkaa paikalle, että miten tämä mun piano saadaan mihinkä kiinni, jos saadaan. Jos ei saada, niin siinä on onneksi pienet kaiuttimet mukana. Mä oon tuon pianon kanssa tehnyt vaikka mitä keikkoja elämässäni. On häät ja hautajaiset soitettu tuollakin rupusella. Onko sulla sun läppäri? Ei ole läppäriä. Ei muista läppäreitä. Nyt on pieni tekniikka. Ei nyt fiba tai ongelma. Mut siellä arvot. Näyttäisi, että kaikki kuule lutviutuu. Hetki. Täällä on tällä hetkellä Luuranko-armeijan omien halmia. Tupa täys. Ihanaa riemustuttavaa. Tuossa on pieni hesetauko tähän väliin. Mitä mielettöminen ihani yleisö. Reagoimista, huutelua ja semmoista riemua ja intoa, mitä nyt tommoseen kokeilevaan roolipelaamiseen toivottiinkin. Ihana törmää taas tuttuihin tyyppeihin ja tutustua uusiin. Tässä nyt terassilla, kun odotamme Hesburgerin valmistumisia. Olut saattaisi kenties kiinnostaa tänä iltana. 2 kappaletta niitä. 2 kappaletta. Katsomme, miten menee. Väsy on. Locally dresses beautiful towns. DM on jossain sisätiloissa ja kaljan himo alkaa nousemaan, niin lähdemme kuule ekskursiolle. Ja viimeinen Santerin havainto oli tanssisalissa, miten hän jäi jumiin. Nyt tarvittiin löytää tanssiaiset. Äänestä ainakin päätellä. Huilu soi. Tää on nyt todella söpöä. En löydä Santeria vieläkään, mutta löysin tuttuja täältä. Hei Linta. Napataan pian vietäessä se ja sit... Laitamme kuule 5 tähteä Boltille. Kiitos hyvälle kuskille. Plus huomasinpa, että olemme jättäneet myöskin Ropeconiin kaikki kassit tekniikan huoneeseen, joka on mennyt kiinni 40 minuuttia sitten. Noniin, siellä on mun kännykän laturi. Teenpä nyt sitten pienen promenadin vissiin vielä Oton tykö, että saan myös kännykän latauksen yöksi. Koska mun pitää herätä huomenna, no vittu meikkaamaan. Täällä on meikit valmiina mulla, aamulla. Alepan kautta kotiin. Noniin, kello on nyt 1:30 ja mulla on tää lempijäätelö ja mun lempipakaste nuudeliannos. Nyt jakso Simpsoneita ja sitten meikin pesulle. Ja muuhun pyyhkimiseen. Yläkerrassa on
läksiäisbileet. No joo, ihanaa, että ne on bileet. En ärsynyt pienestä. Johan tässä on nukuttu tällä kesänä. Vissy maistuu aika hyvällä. Läppä miten loppuma on, vaikka mä en sitten ihan hirveästi tänään. Olipa hyvä jäätelö. Kokeillaan liuottaa. No hyvää huomenta. Pitäis päättää, että haluaisinko meikata tänään vai en. Mulla on siis haaveista tehdä mun Miku-meikki uudestaan. Mut voi ei, mulla ei ole valkoiskasvimaaleja, kun mä annan sen lainaan Saaralle. Mutta tehdään jotain kevyempää sitten tänään. On työtä siihen. Aidosti hänellä aika pieni sitoutuminen. Ja nyt tuli tällainen meikki. Matkaamme hieman ripeällä aikataululla, kuten tapaamme kuuluu, kohti messukeskusta puolen tunnin päästä. 40 minuutin päästä. Pieni puheohjelma. Mennään katsomaan, miten tuo toimii. Nyt etsitään porukka kasaan ja aletaan pohtimaan meidän puheohjelman järjestämistä. Tietääkseni kaikki jäsenet ovat kyllä saapuneet jo tänne, mutta minne? Pidettiin äsken meidän puheohjelma, joka meni kivasti. Se oli kuule taas yleisö täynnä. Puolet porukasta viittasi, kun kysyttiin, että kuka tuntee meidät tai kuka tietää, mikä mielenteatteri on. On siis fantastista ja hämmentävää, että meillä alkaa olla tyyppejä, jotka on siis nimenomaan katsoneet meidän sisältöjä. Puheohjelmaanhan on siis aikatauluttu 45 minuuttia aikaa. Jos siinä on 5 puhujaa, jotka kaikki puhuu teemoista mielenterveys ja terapia ja roolipelaaminen, niin siinä on kuule minuutit kiisi silmissä. Yleisö näytti viihtyneen ja hauskoja pikkukohtaamisia jälleen kerran. Konit on täynnä riemukkaita pikkukohtaamisia, sen takia täällä on kiva pyöriä. Myyntisali kierretty, tutut moikattu. Nyt on kauhean nälkä ja Otto on täällä jossain. Tää on siis Konin tapahtumahan on pelkkää metsästämistä, kiirehtimistä ja sitten odotellaan. Niin nyt minä tänään kiirehdin ja etsin Ottoa kähällä mun ruokalippu, koska kun on töissä tai vapaaehtoisena, niin saa ruokaa. Ja sillähän minä teen vaikka mitä kuparikeikkoja ja ketkutan persettä. Ylmiksen tuolla. Hän tekee hyvää työtä. Vähän jännitti nämä piilarit, koska mä oon siis tosiaan jättänyt tänne eilen vahingossa kaikki mun piilarin huoltokamat. Mä nappasin vanhat piilarit vaan hyllystä riskillä päähän. Niin ei pidä tehdä. Pitää aina huuhdella ja laittaa tuoreet nesteet ja pestä ne tietenkin. Mutta sanotaan, että mähän en oo kuollut näihin vielä. Siitä yllättävä punainen liha, 3 kuppia kahvia päälle, terveisiä vatsalle. Kesädieetti jatkuu. Pääsin ulkoilmaan. Kiitos Ropekon tästä vuodesta. Nyt seuraava etappi olisi etsiä koko peliporukka, joka on hajautuneet kuin helmet lattialle. Ilmeisesti piknikin merkeissä. Oli oikein mukavat tapahtumat ja numerot meillä. Hassu nähdä, että katsojia oli yleisö pullollaan. Ja on kiva huomata, että tämä meidän pieni tuote alkaa kerätä huomiota ja alkaa pikkuhiljaa saavuttaa jonkunlaista yhteisöä myöskin taakse, mikä on hirveän söötti. Nyt tosiaan julkisia metsästämään. Tää on kyllä tässä on ruvennut semmonen ropekärpänen puremaan, että joskohan sitä haluaisi heittää noppaa tulevaisuudessakin. Tuntemattomia ovat Valtettaren tiet. Mutta kovin kiintoisia. Nimenomaan. Eräs ovista aukeaa.